karhujen tärkein elementti on pellaava koira. Ja ennen sitä, niin ennen kuin lähdetään itse karhumetälle, niin katsotaan löydettäkö tuolta sopiva koiranpentu tuleville kausille. Sä oot, Anssi, kasvattanut näitä ajokoiria niin joku sen vuotta, ja onko tää sulla 3. pentue nyt, minkä oot? Joo. Minkälainen yhdistelmä tämä Kyssän yhdistelmä on? No, se narttu on tuotu 3 vuotta sitten Jenkeistä ja Uros on tullut Ruotsista pentuna. Narttu oli 3-vuotiaana Jenkeistä. Ja... Joo. Kävitsi itse hakemassa sen? Joo, kävin. Joo. Minkälaisia kriteereitä sulla on yhdistelmälle, kun se päädyt jonkun pennuttamaan tai jätät pennuttamatta, niin onko siihen jotain? Ehkä se narttulinja, niin narttu on niin tärkeämpi kuin se uros. Joo, kyllä. Totta kai sillä uroksellakin on merkitystä, mutta itse katsoisin sen nartu hyviä puolia ehkä enemmän. Niin just, kyllä. Minkälaista, niin kun, mitä itse arvostat metätyskoirassa, mitä se niin haet silloin kun jalostat koiria, niin minkälaisia ominaisuuksia? Periaatteessa se koiran pitäisi olla niin kotiolosuhteessa, että se olisi rauhallinen. Joo. Se nyt merkkoo vaan monesti sitä, että se on tervepäinenkin sitten. Niin kyllä, kyllä. Periaatteessa sama, niin kuin, että laittaisi virrat päälle, että kun mehtään lähettää, niin sitten on taas niin koira muuttuu ihan erilaiseksi, kyllä. On ja off kytki siinä, että kotioloissa rauhallinen ja kyllä. Sitten muuten niin täynnä virrettä, kun pääsee mehtään. Kyllä. Mites tuollaisen niin metsästyksellisesti, niin jos on joku hyväsukuinen narttu ilman, että oot sille saanut kaatoja tai hyviä metätystilanteita, niin astutatko semmoisen vai vaaditko aina niin hyviä työskentelyjä ensin? No joo, totta kai. Joo. Hei, se ei silloin täytä sen jalostuskriteeriä, koska ne on periaatteessa niillä pyyvettää niin kuin nuorena kaikkea, mutta sitten aikuisiällä se on kuitenkin se karhu on se pääpaino. Kyllä. Ja jos se ei ole niin kuin, en katso sitä karhulle soveltuvaiseksi ja hyväksi, niin se ei sitten todennäköisesti niitä jalostuskriteeriä täytä. Niin kyllä. Miten tolleen karhukausi on täällä aika lyhyt monestikin, niin joutoaikana niin pyydät niillä koirilla mitään muuta kuin karhu? No joo, totta kai kaikilla niinku itse pyydän pääsääntöisesti kaikilla kuitenkin sitten villisikoja ja talvisaikaa sitten ilveksiä. Ja... Niin kyllä, kyllä. No entäs narttolinja on aina tärkeämpi ja ilmeisesti periyttäen paljon enempi, mutta millä tapaa valitset sitten uroksen, mitä käytät siinä jalostuksessa? No periaatteessa samat kriteerithän ne on uroksenkin. Kovapäinen semmonen, niin yleensä vaadin sen, että niinku, tai halluun, että minä näen itse sen koiran niinku, joskus työskentelyssä. Niin kyllä, kyllä. Ja niinku karhulla varsinkin. Kyllä. Nämä ajokoirat on, plotiajokoirat, niin enempi, tää on jalostettu semmoista niinku ajuekoiraksi, niin suositko semmoisia koiria sitten, mitkä niinku kykenee siihen yksin työskentelyyn, että Suomessa kuitenkin monesti niin käytetään harvoin 2 koiraa enempää kerrallaan? No joo, kyllähän se, totta kai silloinhan siitä koirasta näkee sen, että mitä se niinku varmasti tekee. Kyllä. Jos se sillä yksinään on ja se sillä karhulla esim. On, niin silloinhan sen tietää, että se ei ole peesaaja. Niin kyllä, kyllä. Sä oot seurannut näitä pentueita useamman ja nähnyt alusta loppuun asti, niin onko mitään semmosia tiettyjä ominaisuuksia jo 7 viikkoista pennusta aika vaikea sanoa, että mitä se, niin erottuuko ne jollain tavalla ne, mitä oot, jos mietit taaksepäin jo tehtyjä yhdistelmiä, niin onko siltä erottunut pentuen vaiheessa jollain tavalla ne yksilöt, mistä on tullut sitten huippuja? No ei periaatteessa. Joo, että kaikki on samanlaisia. Niin, kyllä niissä jotain luonteen piirteitä pystyt sanomaan ja katsomaan, mutta, ja mitkä tulee varmasti sitten aikuisiälle asti, mutta jos siihen karhuun mennään, niin ei se, et se sitä pysty 7 viikkoisena sanomaan, että mistä tulee sitten tekijä. Niin. Kyllä, kyllä. No mites sä oot itsellesi jättämässä kanssa tästä yhdistelmästä ilmeisesti koiraa. Joo, kyllä. Millä kriteereillä niin valitset itselle sen mieluisin? Varmaan mikä jääpi viimeiseksi. No se on helppo valinta sitten. Niin, emme pysty sanomaan niistä kuitenkaan sitten, niin totta kai niistä pystyy niinku seuraamaan se ehkä loppuviimeiset viikot, niinku, että minkä tyyppisiä niistä tulee. Ja kyllä. Semmoinen
monesti itteni ainakin kiinnostaa semmoinen, mikä on rauhallinen ja omiaan tekee yksinään ja ei ole niin siinä porukkaan niin sitoudu, että se lähtee yksinään huitelemaan, mutta sitten on rauhallinen. Niin se kyllä. Yleensä itteni miellyttää. Niin kyllä. Eli semmoinen niin mahdollisimman itsenäinen, ettei hae sitä laumasta turpaa. Kyllä, kyllä. Mitä oot mieltä siitä, että nyt jos pennu ottaa kasvamaan, niin mikä olisi sitten oikea ikä, niin ensimmäisen kerran päästä sitä kovaan työskentelyyn karhun kanssa? No se on ihan sitten koirasta kiinni. Se pitää osata isännän katsoa, että millainen se koira on. Ei sitä pysty sanomaan. Sitä voi olla alle vuoteisena ja osaa vasta 2-vuoteisena. Niin kyllä. Eli se on kiinni siitä henkistä kehittymistä, kyllä, että toiset kehittyy nopeammin ja kyllä. On valmiimpia kuin toista. Kyllä. Kyllä. Pitäisikö me ruveta valakkomaan tuosta pentua sitten ja katsella, että löytyisikö sieltä joku tasapaino. Nyt on nuo kaikki näyttää nukkuvan tuolla hyvin tasaisen tahtiin, mutta jos laskettaan noita vähän irti tuosta ja katsellaan, että mitä ne touhuu, niin kyllä. Olisiko siellä joku semmonen, mikä erottuisi eduksi? Sulla on tainnut pääsääntöisesti olla narttukoiria itsellesi, mutta ootko nähnyt eroja pentueissa niin narttukoirien ja uroskoirien välillä? Kummasta on niinku prosentuaalisesti summamutikassa heitetty, on tullut enemmän niinku pelaavia uroksista vai nartuista? No ehkä uros on niinku semmonen, niistä voi tulla sitten kuitenkin niinku semmosia kovempia, niinku kovapääsempiä ehkä karhulle, mutta nartut sitten taas monet on niinku rauhallisempia, ne on parempia jäljitystyöskentelyssä ja tälleensä ja seuraamissa ja näin. Niin kyllä. Niin ei ihan sitä, nartusta saat ihan samanlaisen kuin uroksistakin. Niin kyllä, että ei periaatteessa ei pysty sanomaan, että se varmaan voi mennä ihan pentuun, että kyllä. Toista niin tulee nartusta enempi pelikoiria kyllä. Ja toissa uroksi. Mikälainen jakkaama sulla tässä pentuessa on uroksia ja narttuja? Siinä on 2 urosta ja 4 narttu. Joo. Onko näistä mikään itsellesi pistänyt silmään sille, mikä olisi toisia rauhallisempi tai oma toisempi tässä vaiheessa? Nämä on nyt 6-viikkoisia ilmeisesti. Joo. No, pari semmoista on niinku, mitkä on ihelle, niinku, mistä nyt todennäköisesti palkkaa sitten ihelle, niin sen nartu. Joo, eli korjattaa varmaan mulle malkkas. Kun pennu otat itsellesi kasvamaan, niin kehitysvaihetta, niin teet siihen mitään tämmöisiä jälkiharjoitteita sille tai annat se olla niin kuin tietyn ikään asti, vaan pentuja, tehdä niitä pentujen hommia vai? No joo, siis voipihan niille pennulle pikkuhiljaa ruveta sitä tekemään jo ihan vaikka niin kuin tässä vaiheessa, että annat vaikka kesäaikaan niin kuin nurmikkoalue on puhtaat nurmikkoalueet, niin annat ruuvan niin kuin iltaruuvan tai aamuruuvan tai päivän, niin laitat ne nurmikolle ja ne joutuu niin kuin nenätyöskentelyä tekemään ja tämmöistä. Ja kyllä. Pikkuhiljaa voit sitten ruveta aina iltaisin antamaan sen ruuvan, että teet sillä ruuvalla vaikka jälleen ja kyllä. Pikkujälkiä ja näin, niin tullut sitä niin kuin periaatteessa aivotoimintaa ja semmoista niin joutuu niin kuin nenän käyttöön ja näin. Niin. Kyllä. Sitten mennään vuosi-puolitoista eteenpäin ja alkaa ikkeellä sen verran, että ehkä ensimmäisiä kertoja päästämään riistalle, niin lasketko jonkun vanhemman koiran mukaan vai riistasta. No jos puhutaan vaikka karhusta joo, niin. Mielellään tietenkin ehkä ekaa kertoja näkee sen sitten, että miltä se niin näyttää, että onko se valmis siinä. Niin kyllä. Jos siltä tullaan pois heti, niin sitten nähdään se, että nyt ei olla vielä. Ja se varmaan kertoo myös, jos niin pyöttää pienriistä, supikoiria ja kettuja, niin myös siitä, että minkälaista se työskentely on, onko se kypsä. Joo, totta kai. Kyllä. Paljon puhuttaa, että nämä plotiajokoirat on sorkkavappaita, niin onko ne niitä vai tuleeko niistä sitten iän myötä? Eikä ne ihan puhtaasti sorkkavappaita ole, kyllä ihan sen pystyy sanomaan, että kun pennusta rupeat tuollaisen niin kouluttamaan. Kyllä se sorkkavappaan koiran todennäköisesti saat, jos se vaikka Jenkeistä käyt ostamassa mun koiran, niin se hyvin todennäköisesti on sorkkavappa. Niin kyllä, että se on koulutettu jo valmiiksi. Niin, mutta kyllähän se pennusta pitää, kun lähdet kouluttamaan, niin todennäköisesti jossain vaiheessa se sorkka tulee sillä eessä olemaan. Kyllä. Ja se on varmaan siitä sitten, että mitä enemmän sille pystyy tarjoamaan niitä oikeita mahdollisuuksia pelata sen oikein riistan kanssa, niin se sitten... No totta kai. Ja niitä hyviä kokemuksia saa siltä oikealta riistiltä. Kyllä.
puhutaan suumerkeistä ja kuka uskoo mihinkin, niin mikä sinun oma mielipide on siihen, näkeekö koiran suusta, että tuleeko sitä pelikoira vai ei? No, en itse en katso semmoista. Jos sillä hampaat on suussa, niin se on hyvä merkki. Niin luultavasti säilyy hengissä vaan pidempään, että saa syöttyä. Niin. Kyllä. Jos ajatellaan muita koirautuja, mitä karhumetätyksen käytetään, niin mitkä olisi plotin edut karhujahissa? Siis jos hyvä karhukoira nyt on, että mikä tykkää sitä karhutyöskentelystä ja niin kun karhulla viihtyy ja näin, niin ei sillä rodulla ole siihen nähden väliin. Niin kyllä. Mutta ihan vain joskus päädyy siihen ja on metästänyt niinku suhkot kaikilla rodulla melkein niin karhuja. On nähnyt todella hyviä koiria niinku ihan joka rodussa. Kyllä. Ajokoira perinteisesti ajaa ja elukka juoksu eessä, niin onko plotin ajokoiralla niin kuin jotain ominaisuuksia, että jos se karhu sattuukin pysähtymään, niin toimii paremmin siinä tilanteessa kuin jotkut muut ajokoirarodut? No se on koirakohtainen. Joo. Että siinäkin on hyviä yksilöitä ja on huonoja yksilöitä. Että kyllä. Osa saattaa olla semmoisia, että ne vaan pelkästään ajaa ja kun se pysähtyy, niin sitten ruvetaan vähän himmailemaan ja välttämättä niin iloisesti enää mennä. Mut sitten on taas semmoisia yksilöitä, että ne, kun se pysähtyy, niin ollaan entistä innokkaampia. Niin kyllä. Se oli aikaisemmin puhettakin siitä, että sitten joutoaikana, kun tavallaan karhukausi on ohi, niin metästä muutakin niillä ajokoirilla kettuja ja supia ja tämmöisiä, niin mites jos tavallaan karhu on semmoinen sivutuote ja pyydät muuten aktiivisesti kettua tai no vaikka kettuja, niin suosittelisiko plottia semmoselle rotuna? Pelkästään niinku... Niin, jos periaatteessa se karhu olisi semmoinen niinku joku tavallaan sivutuote kyllä, siinä ja muuten pääpaino olisi muissa, että onko se niinku yhtä hyvä ajotaidollisesti kuin esimerkiksi perinteinen Suomen ajokoira? Tai... Periaatteessa kyllä niistä löytyy hyvän ajotaidon omaavia. Joo. Että on monia semmoisia, mitkä osaa vaan nokkaa käyttää ja on niinku sujuva ajoisia ja näin, mutta jos niinku se on se karhu periaatteessa semmoinen, että sä pyydät sitä vaikka viikonlopun tai viikon nyt ja asut sitten semmoisella alueella, että siellä ei ole niinku reeninkään mahdollista eikä tämmöistä, niin ja pääpaino on kaikkeen muuhun, niin ehkä jonkun muun rodun ottaisin mieluummin. Niin kyllä, aivan. Mutta en tietenkään niinku dissaa sitä hommaa, että ei pois. Siinäpä oli pikkusen höpinätä jalostustyöstä ja koiranpennusta ja niiden valinnasta. Illan voittaja taitaa olla tässä ja ei vielä tämän kanssa, mutta tämä niin tästä vähän vanhempien koirien kanssa, niin nyt lähdetään sitten karhumetälle.